No nyt se on mekaanikon retku täällä YouTube-parissa kanssa. Me viimein nyt teen sen, mitä me on monta vuotta miettinyt ja haaveillut, että me laitan YouTubeenkin kanavalle videoita. En ole saanut aikaiseksi sitä, koska me on tavallaan yliaatellut sen aina, ruvennut miettimään, että no ei siitä tule tarpeeksi hienoa tai ei mitään. Me heitän sen ajatuksen nyt romukoppaa ja nyt me teen tännekin materiaalia ja katsotaan, saaks me tästä jonkun uuden inspiraatio itselleni vai ei. Moni saattaa tuntea TikTokin kautta Mikko Mekaanikko nimimerkki takana. Instagramista löytyy myös autojuttuja, Uncle Mike's Garage ja no, Mikko Mekaanikko sieltäkin. Niin katsotaan, mitä tässä on aikaiseksi, mitä minä tänne laitan, laitanko minä tänne mitään, kestääkö tämä miten kauan, en tiedä, otetaan selvää. Jotain tällaista. Se on vaan silmät kiinni ja tehtävä pois, että niin sanotusti kaasu pohjaa, Jeesus ohjaa ja katsotaan mikä on lopputulos.